Tervehdys. Moi. Miten olet kotiutunut tänne eduskuntaan ja joko kaikki käytävät ja raput on tullut tutuiksi? No kiitos, ihan hyvin on lähtenyt homma käyntiin ja käytävät on tullut tutuiksi ja raput ja kokoushuoneet. Että päiväthän täällä on aika hektisiä, mutta onneksi kokoushuoneet pysyvät aika pitkälti samana. Että kun kuulun tuohon perustuslakivaliokuntaan, niin sillä valiokunnalla on tuon neljänneskerroksessa oma kokoushuone, missä on oma paikka ja paperit säilyy siellä. Ja melkein sen vieressä on sitten liikenne- ja viestintävaliokunnan kokoushuone, missä sitten toinen puoli aamupäivästä menee. Että nämä valiokunnathan kokoontuu aina aamuisin sille, että yleensä 9 kantturoissa alkaa tuo perustuslakivaliokunta ja siinä menee sinne 11 ja sitten alkaa liikenne- ja viestintävaliokunta ja siinä menee pari tuntia. Ja näin, ja sitten onkin yleensä joku ryhmäkokouksen tai täysistunnon aika ja päivä niin kuluu tällä tavoin aika kätevästi. Ja täysistuntosali tietysti on rakennuksen keskellä, että sinne on helppo löytää. Kakkoskerroksesta mennään sisään joko ravintolasta tai valtiosalista. Ja näin ne paikat on tutuiksi tullut. Tietysti sitten on aina kaikenlaisia palavereita eri paikoissa ja erilaisissa pienemmissä neukkareissa. Ja niiden etsimisessä on joskus vähän sitten haastetta, että täytyy sitten soittaa vaksille tai kysyä tuosta pääolon vaksilta, että missä nyt semmoinen joku neukkari sitten on, mutta kyllä ne sitten löytyy. Sinun työhuone on täällä eduskunnan uuden lisärakennuksen puolella. Poikkeako tämä työhuone ja nämä työvälineet jotenkin tavallisen toimistoympäristön työkaluista? No ei oikeastaan, että jos nyt vertaa omaa entiseen työhön, eli toimitusjohtajan hommaa tietokourassa, niin ehkä tämä työhuone on pikkusen pienempi verrattuna siihen. Ja kuitenkin välineet on käytännössä samat, eli läppäri on käytössä ja edellisessä toimistossa mulla ei ollut televisiota, mutta täällä minulla on televisio ja niin kuin näkyy, niin sieltä voi seurata täysistuntoa reaaliajassa ja se onkin tosi kätevä, koska monesti tuolla käydään sellaista keskustelua tuolla salissa, että välttämättä ei tarvitse paikalla itse olla, mutta täältä sitä pystyy seuraamaan ja samalla pystyy sitten tässä tekemään toimistohommia. Sähköpostin käsittelyä ja tekstien kirjoittelua lähinnä ja semmoista, että sähköpostiahan tulee hirveät määrät, reilu 100 viestiä päivässä. Ja se on tietysti hyvä juttu, koska olen tosi iloinen siitä, että äänestäjät vaalipiirissä on aktiivisesti yhteydessä. Nyt eduskuntatyötä on takana pikkusta vajaa puoli vuotta tällä hetkellä. Ja mikä on ollut suurin yllätys? No joo, ehkä tämä kaiken työn hektisyys ja kiire on ehkä suurin yllätys ollut. Että toki 15 vuotta on ollut yrittäjänä ja tottunut paiskimaan töitä aamusta iltaan. Ja niin sitä tehdään täällä eduskunnassakin, että ei tämä yrittäjäelämästä poikkea oikein millään tavalla, että aamulla tosiaan 8:00 viimeistään tänne työhuoneeseen ja aamun avaus tuossa tietokoneella, katon uutiset ja sähköpostit ja muuta semmoista ja sitten 9:00 jälkeen valiokunnan kokouksia, niitä kokouksia on sitten koko päivän ihan sinne illan suuhun asti ja hyvin usein sitten vielä kun täysistunto tuolla isossa salissa päättyy, niin sitten on illalla jonkun etujärjestön tai muun organisaation informaatiotilaisuus tai tutustumistilaisuus tai seminaari, että käytännössä työpäivää kestää aamu 8:00, ilta 9:00, ilta 10:00. Se on ollut oikeastaan suurin tämmöinen yksittäinen yllätys, että oikeasti täällä paiskitaan töitä eikä vedetä lonkkaa. Kiitoksia.